kaatuneitten muistopäivä. Suomen sodan johto päätti talvisodan alkupuolella, että kaatuneet siirretään haudattaviksi kotiseutunsa hautausmaille. Tätä käytäntöä ei muissa sotia käyneissä maissa samalla perusteellisuudella noudatettu. Näin meillä Suomessa syntyi taistelukentän ja kotirintaman välille dramaattinen yhteys vainajien siirron ja kotiseudulla hautaamisen seurauksena. Kun itse olin asevelvollisena 60-luvun Helsingissä Turun kauteni jälkeen ja olin jonkin aikaa myöskin kenttäpiispa Toivo Laitisen apuna ja kirkollisia asiain toimistossa pääesikunnassa, niin siellä oli kanslistina semmoinen henkilö, jonka nimi oli Elna Kyöstiä, ja hän oli siihen aikaan jo eläkkeelle siirtyvä pitkäaikainen työntekijä. Hän kertoi minulle, että heti talvisodan alussa kiireesti luotiin systeemi, että saadaan kaatuneet kotiseurakuntiin. Ja siinä toimikunnassa hän oli sihteerinä. Sen hetkinen ohjesääntö käski haudata kaatuneet sotatantereelle. Sodan loputtua Suomen aseveljen liitto lakkautettiin, koska se valvontakomission mukaan oli fasistinen järjestö. Niinpä 13. päivä marraskuuta 1944 perustettiin kaatuneitten muistosäätiö, joka tuki pyrkimyksiä saattaa sankarihautausmaat niiden arvoa vastaavaan kuntoon. Ja alkoi sitten niitä sankaripatsaita ilmestyä Suomessa eri puolille, Ypäjälle varsin varhain. Tänä keväänä 2008 julkaistiin kirjanen Museoviraston, kirkkohallituksen ja kaatuneitten muistosäätiön toimesta. Kirjasen tehtävä on se, että tulevaisuudessakin kaikki Suomen sankarihautausmaat ja muistotilaisuudet niissä jatkuvat myös sen jälkeen, kun viimeinen sotaveteraani on saanut kutsun viimeiseen iltahuutoon. Ja varmaankin niissä seurakunnissa pitäisi sankarihautausmaita kunnostaa kiireesti, hyvinkin nopeasti jossakin. Ypäjällä joitakin vuosia sitten kunnostettiin tämä alue. Alueelle tuotiin soraa ja multaa ja kaatuneitten kivet nostettiin, niin kuin jokainen voi nähdä. Ja muistan, miten veteraaneja ja muita ihmisiä oli oikein juuri harjan kanssa pesemässä sankarin patsasta. Muistan, miten Ylvi Leino oli täällä monta tuntia ja harja kävi. Mutta myöskin nykytekniikkaa hyväksi. Veteraanit ja lotat ja kaikki me tässä oli. Sankarihautausmatka on isänmaan historiaa puhutteleva paikka. Se kertoo, miten valtavia ponnisteluja uhreja vaati isänmaan itsenäisenä säilyminen. Tämä paikka on uskojen, toivon ja uskon paikka. Tämä alue kertoo, että sittenkin elämä jatkuu, vaikka sotien aikana näytti välillä ihan toivottomalta tilanteen. Jumala loi maailman, se oli hyvä. Oli meriä ja mantereita, oli kalavesiä ja kukkaniittyjä, vuorionoja ja tunturipuroja, oli ihmisiä ja eläimiä. Kaiken yllä kaartui tähti taivas, järjestys ja rauha vallitsivat. Edelleenkin minä kuvittelen, että sen kaltainen lienee taivas. Ihminen vallan himossaan keksi sodat ja sortamisen. Sen seurauksena on itkua ja parkua ja monenmoisia sankarihautausmaita. Mutta ihmisillä on myöskin valinnan vapaus. Hän voi pyrkiä rauhaan ja hän voi rukoilla rauhan puolesta. Niin tehdään tänäänkin monella eri tapaa. Ja tänään iloitsemme itsenäisestä Suomesta. Äskeistä virrasta viimeiset säkeistä.
pois väärät pyyteet karkota ja rakkauteen kasvata. Te kansastamme kansasi ja sinun palvelijasi, sen töitäsi sua toimittaa ja kunniaasi julistaa. Ota meistäkin kuva, kun me näin nätisti laulettiin. Joo. Sankaruus häipyy.